Moikka moi! Minulle tuli tänään tämän näköinen paketti. Eli sorruin tilamaan BoxyCharmia. Ja tää on siis amerikkalainen kuukausiboksi. Ja Suomeen tää pitää tilata välityspalvelun kautta. Itse valitsin Shipiton. Ja itse asiassa nyt en tiedä, ennen kuin tämän aukasen, että onko tämä minkä kuun paketti. Ja tää oli muistaakseni sen $21 kuukaudessa tää hinta. Ja mä katson, että mikä tää on. Elikkäs. Se näyttää tältä. Ja tuossa oli päällä sitten tää lappu. Boxy and Chill. Ja täällä takana on tuotteet, mitä sieltä löytyy. Sitten kun tämän aukaisee, niin huomataan, että täällä on yksi tuote vuotanut. Ja tämä on paketin sisältö näin. Otetaan ensin täältä vuotanut kaveri. Eli tää on Briogeon Don't Despair Repair Strength Plus Moisture Leave-In Mask. Ja katsotaan. Tällä hintaa on noin $16 täysikokoiselle. Tai itse asiassa en tiedäkään, onko tää sitten tuotan näytekoko vai täysikokoinen, koska voin näyttää. Eli tuossa on tää tiedot, ja tää on siis hiuksille, antaa niin kuin kosteutta ja vahvistaa hiuksia. Ja on tosiaankin hiuksiin jätettävä. Ja tuossa näkyy tuo, että se on valkoisella, noin tuossa. Pitää vähän kurkkailla, että onko tuo $16 niin kuin tämän hinta. Tässä on 59 milliä. Ja tuoksuu vähän kookokselta. Yritän olla kaatamatta sitä. Noin. Sitten täältä löytyy Star Luxe Longwear Eye Pencil sävyssä Black. Ja tämän hinta on $19. Sitten löytyy kaksi kappaletta. Tatcha Luminous Dewy Skin Face Mask. Ja ilmeisesti olisikohan kaksi kappaletta tuona $24. Tai sitten yksi kappale. Oletan, että kun tämä olisi kumminkin niin kuin tuon tämän setin hinta. Ja ihan perinteinen kasvonaamio, vaikutusaika 15 minuuttia. Ja sitten hierotaan, otetaan tuo naamio pois ja hierotaan se jäljelle jäänyt seerumi iholle. Tämmöinen on tehty Japanissa. Sitten löytyy Ofra Long Lasting Liquid Lipstick sävyssä Havana Nights. Ja tämän hinta on about $20. Tämä on vähän tämmönen, ainakin tässä hylsyssä näyttää vähän tommoselta vähän tiilenpunaiselta, mikä on tämmönen kirkkaampi.
Ja sitten löytyy Tarten Rainforest of the Sea, volume 3, lumiväripaletti. Tämän hinnaksi on laitettu $36. Tässä on tämän näköinen kansi. Paletti näyttää tältä. Täällä on hyvin hohtavia sävyjä. Tuo on ainoa, tuo tiki. Hän on tommonen ei hohtava. Mutta hyvin neutraalit sävyt on tässä. Ja sellainen oli tämän boksin sisältö. Tosiaankaan en tiedä, että minkä kuukauden tämä edes on. Koska sitä ei missään täällä mainita. Pitää tehdä ehkä vähän selvitystyötä. Mutta tuossa näkyy. Ja tuo Tarten paletin pitäisi olla tässä sävyjen niin kuin semmoisia, että ne ei rasvoitu. Ja täälläkin tarkkaan kun lukee, niin täällä lukee 7 todella niin kuin hohtavaa mikroshimmer-sävyä sekä 1 matta nude, mikä on täydellinen häivytykseen. Ja pitäisi olla häivyttyvä sekä pitkäkestoinen koostumus, missä on E-vitamiinia ja antioksidantteja, joka auttaa sitten kosteuttamaan ja suojaamaan luomia. Mutta semmoinen oli Boxy Charm. Ensimmäinen laatuaan minulla. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!